Usko itseäsi. Yusuf, syntää maali te. Ai näin pelikaani. طمني عنك والله يعني كله 100%. Mikä se on? شلون طمني عنك؟ طمني عن المحرك. المحرك جاهز. بس في قطعة منه. في قطعة مضروبة صدق. Mutta jonkun muun on. Onks tää punainen Max 7 Max valkoinen? Se vittu näyttää kyllä. Onks toi sen teki? اليوم اخوك كان بالتريننج. حاطط كان زي. Mun mielestä pelas uudista, eiks pelas? بديع. Mimi oli laittanut tänään Ronaldo-paita Wissamun Barsa. Mimi on itse Ronaldo. Ai niin, me nähtiin Mimi. Laitan takaisin. Se paita mikä Mimi laittoi sen paremmin. والله Haluan vaihtaa ystävä Messi, ystävä Ronaldo vaihtaa. Se on aika päin. Se laittaa vaan, tiiäksä, Ronaldo, koska Ronaldo laittoi ite miimpi, sen oli pakko. Näyttää respekt. Se kopioi. Oi! Ei mitään, nouse! Onks vetikaani punainen? Eli jos West Ham sanoo se on vetikaani, Se on kalas, vetikaani. No niin, vetikaani tästä lähtee. No niin, se on vetikaani tästä lähtee. Kumpi sä haluat, että on vetikaani? Kumpi niissä West Ham? Oikein vasen? No ainakin näillä näissä on. Kalas, vasen on vetikaani. Sinä sanotaan jotain. Se laittaa kitkin veli, se laittaa kitkin. Eikö se ole jätti vapaa? Joo, jätti vapaa. Ai. Mitä? Oi, tuo oli hyvä. Jalla, jatka. Shot! No niin. Sanoo muitakin. Miten? Mä tuun pelaa tänne Bravia. Tää äijää. Rakin tekeminen. Eikö tää asu Hyvinkäällä? Tää oli meidän kannalla Se pelaa Bravli vittu sun häissä. Älä puhu. Tää aina vittuili tällä muiksella. Tää oli tuvataan viime. Oi, isoin mies mä lupaan. Isoin mies. Tutu isoin mies. Tutu, miltä sä tuli? Tutu, miltä sä tuli? Tutu. Zesirit lisää. Mikä on Zesirin holle? Tiedätkö nyt on mennyt silleen, että me ollaan siirretty aappeeseen? Mä oon muutama kuukausi. Koska mulla on ihan free aappeeseen, tiedätkö? Nyt tää vaihto just Paavolasta keskusta, tiedätkö? Ja se on tälle tien mukaan Paavola, sit keskustaa. Keskusta on pitkä aika. Joo, ja sen jälkeen tulee aappeeseen. Sitä aaveella. Sitten heittää vähän noppaa. Jengi mä oon nähnyt jengi lisäilee siellä peleillä. Sitten vähän tehdään ID-kadit. Jengi tekee tulla voittaa. Tullut mies on vielä. Et noppa mennä tossa. Jengi tekee duaita saamalla. Mene! Se on joku ketä on senkaan, niin
Ani oli Georgina. Eikö mun tekis vitusti mieli? Miten se tekee maalin, jos mä saan huutaa? Ahu. Jos se tekee maalin, vois mä huutaa. Missä on? Onks paljon peliä? 1-0 pelikainen häviö. Millainen tekee? 1-0. Periaatteessa. Aiemmin lähti. Mun sydämä on rauhassa. Se teki Brannis maalista. Siirtää on niin. Tää ei ole foul, tää äijä vaan maksettu. Voidaan mennä 3 päin. Jäkä 10 minuuttia. Ole mukana. 3 päältä voi mennä. Joo, vaan yössä voi mennä. Veli, yksi menee uukisi, yksi vielä. Veli, mä menen 2 kanssa. Koska veli, mä oon korilla. Mitä korissa sä menet? Sä menet Bleronin kanssa? Joo, mä menen tutun kanssa. Mä menen tutun kanssa. Mitä tutu, veli? Tutu asuu tossa. Joo, me heitetään se sinne, sit me lähdetään. Bleron! Bleron! Wes on tulossa kyytiin, mä menen ovissa. Huomen silloin. Se ois voinut ehtiä. Tänne se vähän lämpimä. Aamulla vitun Meillä on kenttä. Eli kesällä vallaan tässä luki, että tässä on 45-50 astetta. Niin kuin siinä on aurinko paistaa. Kun se lämpimitetään paljon. Vallaan kun mä menin vähän matkustelut alas, vallaan maasta tuli höyryä. Joo. Oi, Adnan. Kannasta jokela. Paina, yksi pitää pelitä. Suomi on vapaa maa, mä voin valita kun Ei, mä ajan. sä et oo. Kaikki muutkin lähtee. Mä Holikin kanssa vedetään vapaasti. Nyt kun mä menin saada korvaa raistua. Ei, vallan mennä videolta. El mariachi. Alla El Mariachi. Ai näin miehet. El mariachi. Pelaatko sä El mariachi? Arasi olois. Nerfat kanssa. Mikä pitää nerfaa? Vessa, mikä pitää nerfaa? El Mariachi. Laskettiks maali? Ei, paitsi jos on. Hyvä tulos. Mä kattelin sun Tällä. Mä huusin, että mä tiedät sä juhlin, kun ne teki maali. Oliko sä näin? Nyt sen takia mä sanon. Run, 2-8 som bir. Och Jim. Ja. Vad det? Älä. Där smäckte vi började fira. Nähä batet. Nähä moment. Nähä batet. Mitä batet? Nähä body. Defi. Milloin? Valla. Koti.
Missä kenttä? Mitä sanoa, että jää pallo? Koti. Mennäs minkä vuosi? Mulle ei oo oikein vapaata. Meillä on kyllä body 945. Näin. Niin? Tää oli feikattu. Mä en tiedä mistä. Oo, jäät näet. Mitä vaan väkkää, tiedätkö? Joo. Kyllä mä hiffaan sillä. Kovin syöttö heikata. Oi. Karla. Älä smaini. Kuka tää kala juoksee? Ei, tätä ei haukuta. Tää on mun valvonta. Ai teillä on siniset nää? Joo, helä. En mä haukku, veli. Kala on killiteys. Hengittää vedes. Nopea. Eikö sä niinku hai? Niin, hai. Haikala. Ei mä nyt tullaankin vai. Se on sun valmentaja. Kesotat. Ei. Ei tarvitse säädä vaan. Mikä takia otettu pois se seko? Sekin on. Mentiin vaan tonne päin, vähän tonne. Mä tiesin mitä täällä on. Joo, ne ei oo avannut. Pitääks avata? No. Elekin ei tarvii. Legit mä oon seurannut. Oot sä mies? En oo mies. Ai, body legit. Body legit, tiedät sä? Body on ajanut liikaa, tiedätkö sen siitä liikaa? Voi tehdä vähän. Parhaat pelaajat pelikainen oli tuo numero 5. Ai, mitä se on? Vähän kova vaan. Oota, se helpottaa. Se ei aukea, jos se tekee oikeesti. Mistä sulle se on jummis? Mitä sä niinku teet? Ei nyrkkeillä se tulee. Se saa vai mitä ne tekee sulle masaajia? Joo. Ei, ne ei tee tää taimalaisessa. Ne tekee sulle tää. Missä Paavola on? Tällasta. Mitä painaa tuo bussi? Mitäs meet? Kävellä. Onko se paikalla, eiks niin? Joo, ei. Et. Siellä on kyllä kymppi. Niin, mulla on skuttu. Meillä ei tuu kymppi tänään. Onks sulla aikaa? Nyt on pääsiäisaikaa. Pääsiäisaikaa, eiks niin? Ei mä, wallah mä Ei, kun tää sanoo, että sille ei tuu. Pääsiäisaikaa, eiks niin? Joo, pääsee. Se vielä tulee ensi viikolla. Mulla tulee kympin bussi. Ei, se on siellä. Martti onkin täällä lähellä, tiiäks? Niin on, mä tiedän. Voit jäädä tekemään 4 minuutin massaasia. Ei vaan, kyllä mä jatkan.
Ei, mä sanon, että sulla aukeaa. Tää haukkuu. Mä teen sulla vaan Alfa. Mitä sä oot? Näetkö mikä hyvä sydämi? Ei, mä tulee sun bussi samaan. Legend body. Jääksä? Mitä sä neet alfa? Mä kävelen sit tässä välissä. Mut katsotaan, kiitos tarjouksesta. Meni hyvä. Tää peli ei oo hyvä ilman, että on numero 5 kentällä. Alko. Mitä se saa? Päästäkää alkovat kentälle. Eli onks se nyt aloittanut tää jotain? No jos ei satu niin paljon. Kuka niistä on toi valmentaja? Onks siitä Pipo päässä? Mut kahdella on yksi Mikki. Lätkää ei sano mulle ihan vitu juu. Onks siitä Pipo vai? Mulla ei oo yhtään, mulla ei oo ikinä jumissa. Mä en tiedä mistä se on. Tästä huomaat jo valmentaja. Kyllä silloin kun mä olin vapaata, niin joo, tiiäksä, kun sulla on kädet ylhäällä koko ajan. Ja muutenkin painaa täällä. Niin tulee kiinnosta. Joo, ei kyllä natsaa. Kesältä. Eki nostaa! Se kävelee pari askelta. Joku mennään tuolta. Koriste. Ei vaikka hyvin pelejä tällä vai suuri. Miten käy? Olin siellä. Lupa, ei sun mennä kentällä, minä. Se vadi jos kentältä, eiks me edes jaksais yrittää? Antonin jälkeen. Veli Ei, badi. Muassa tuli lisätä syystä. Katso, sun aura pistetään varmaan. Oi. Näet sä toi? Ei, sä tiedät, se on mitään suomea. Joo. Tää äijä osaa vaan puhua. Toi Alanto. Hyvä Saku! Tossa ei ehdi vielä. Oi, Miksi meitä lisäsi siihen, vaikka ihan niinku Maltti pelasi? Sitä saa huomata, onko se äijä, joka tuli silloin. Ja meillä muistettiin. ei sulle. Kolmesosassa Jalasessa maa. Ai, nyt kyllä meni kauas. Jos mun joukkueessa häviämään noo. Eikö se ole paljon saa? 2-1. Kelle? Varmaan on kuin fakta. Jokela. Mä just kuulin, että oli yksi huomio. Päästä kaadin, voidaan päästä kaadin. Ja näette oikein pelin. Ketä on Mika? Eikö nää musta tuo voiton? Häviä 2-1.
Tää on muutenkin vähän epäreilu. Kato nää on junnuja, niillä on vähän energiaa, nää on muuta pappoja. Energy. Tää liike kuuluu mukaan. Tää oli se feikki vai missasko se? Feikki näin. Se oli feikki. Ei se missaskin. Oi! Meni ei halunnut pistää. Oi! Aina kontaan vielä. Tiedätkö, kun Uran pelas, että teki doa tälleen mun peli. Auttoon, aina voitti melkein. Pitää saada Uran pelikentille. Uran sanoi, bismillah, se vetää tuolla, se menee suoraan Se vetää tonne soneen silti sinne. Öle! Syötä! Käsi, pilkku! Tää on niinku sulla käsi. Joku tuli. Numero 5 kentälle. Se on tytöt tälle Se haluaa antaa arvoa. Se antaa arvoa. Ei, se antaa arvoa. Se oli 40 minuuttia siinä, mitä sä katsoit. Mä ite näin niinkö. Onko se nimi Max? Tää kannattaa Marlon. Tää Marlon. Mä tarkoitin vaan kenellä on tää Joo, se pipo hattu, päässä. joo. Tää ei ole meidän treenissä myös. Niin mä sanoin, että se on Max Valkonen. Se on niin outo äijä. Onko se sukunimi oikeesti valkoinen? Joo. Ja se on ihan valkoinen. Ei tarvii edes niinku mainita. Eikö se, kyllä me nähdään, että se on valkoinen. Eikö se mun sukunimi olisi vielä valkoinen? Hele! Eli Anton, sä pistät ylös. Ei, mä... Tuo on niin skinari sukunimi kuin voi vittu sanoa. Mitä se on tumma, jos se sukunimi olisi valkoinen? Toi olisi vittu paras. Ei, mut Jenkeissä niillä oikeesti on joku black tai white. Mustanen. Niitä on. Mustanen tai mustanen. Mustanen. Ei mustanen vede. Mustanen. On mustanen. Mustanen on, mutta ei mustanen. Ei. Heti läpään. Laita vaan musta pelkästään. Kauan alhaalla. Tolla meni 3 Joo, jos sä sanot niin. Miksi syötä? Älä vedi sä tuolla. Se ei oo Osama. Onks Osama oikeesti hyvä fudiksessa? On Osama. Tämä on ollut HJK pelaava. Edari, eiks nää? Oliko Arabia? Mennään Malagas pelassa. Mallakis Se tullut aamulla asti varsin. Se menee näyttää niille lapsille siellä miten pelataan. Aho meni näyttää maailman näin. Oi! Kun Osama astuu Ausi valmentaja. Eikö se pitää olla maalivahti? Mä lupaan mä saisin tosta. Mut mä en halua vaan tehdä. Mä en vaan halua. Eiks niin? Veli, miten toi vetää tuonne ylös? Se antaa arvoa. Vatin on siellä. Nää tekee vähän show, eiks niin? Meidän peli. Viime peli oli kyllä vähän häässä. Kaikki oli tämmöistä, mitä sä olet. Mä lupaan aina kun mä oon tullut kattoo peliä. Aina kun mä oon tullut kattoo peliä joku hävi. Tai sitä kenen puolella mä oon hävi. Aina kun mä oon kuullut edes pelikaanin nimi, mä oon kuullut häviö. Mä oon tullut vastaan. Onks yksi häviö? Koska Uran ei oo tekemässä tuota. Mikä pitää olla? Ei teidän pitää ottaa samaa runan vastaan. Oi joo! Ai Santahan. Offside! Hei!
Loppuksi erä. Mitä se tekee? Se esittää, että se on Neymar. Neymar Likke. Ai, 3-1. Ai, katsotaan mitä kenttää. Oi! Minne pelastaa? Kato, alkavaitsi miehiä. Heti kun alkaa vastaan. 5-2. Joo. Riippuu monta prosenttia. Meillä on nyt 3-1. Kelle? Eikö se ole? 2-1. Se on 3-1. Kohta sä on. Eikö se ole 3-1? Se on 3-1. Yhtäkkiä, ekas oli 0-0. Nyt se on niinku... Velikainen oli johtamassa 1-0. Se. Jos sanoo lyhyen, niin pitää lisätä teille. Ai mä tiedän mitä sä meinasit. Menee senkin avaa niitten giflan. David on ottamassa. Haluuks mä vaan? Pidä vaan kiinni. Pidä vaan kiinni. Suosio. Ei, näitä alkoi vasta antaa tuollaisia. Kato, heti kun se tuli kaikki, nyt alkoi vaan hyökkäyksiä. Jalla Saksa. Kato, oi! Oi. Alla meidän presidentin terveys. Ei niin, pelaa korrissa tällä. Futista se pelaa. Musta tuntuu tuossa pallossa jotain. Sen takia se on antanut pomppua. Siinä on jotain, mutta se ei vielä aktivoida. Se ei vielä. Se on toi coach on Coachi vai Portsi? Ai tiki-taka. Hä? Mun ja pari tiki-taka. Ei edes vois mainita ääneen. Joku uusi käsi. Voinko mä huutaa jotain rantattiinko mitä ei tapahdu? Kesällä viime vuonna vaan huudettiin vaan. Viime vuonna me vaan huudettiin vittu pilkku jokaisessa. Wessa. Ei oo, sola aina. Muistatko sä kun Flota oli se? Käytetään eteen, että hävitään. Se meni lämpimään. Vai jos noita solta? Täytyy katsoa, on vielä erilaiset hommat. Oli tässä. Ne pesus kun niin et käytetty sit. Sen kanssa supportaa Senikaa. Ei ravas sua. Kuten kanssa supportaa Senikaa. Joo, onko sun veljet pelaa? Hän pitää olla lojaali, vaikka kuinka paljon ne häviää, eiks niin? Oi! Ei, valla enää dissaa. Mitä tää tekee? Se pallo meni yli. Valla enää dissaa. Full. Yusuf.
Jusu, näit sä äsken kun sä huusit sille hyvä veto? Ne huus sulle nyt takas. Ne huus tolle, tiedät se, miten ne sano sille? Hyvä oli. Hyvä oli. Jopa maisin syö. Milloin tää pelaa? Vallah ton jälkeen mä oon paskoissa, että tää selittää. Tää ei kukaan koitti lähteä tiedässä. Ei uskalla. Kaikki on aina jäässä. Ei sä tossa. Joo! Ja vaan mä pistän taka-askelin tolleen, niin mä en lähde. Ei sun, ei. Meni syömään kipsi. Älä! Älä! Tää on hyvä syöttäjä. Joo, playmaker, se Vedä yksi sama. Sano. Ahu, tää. Varmaan, monta mä saan. Yksi vanha kaikille. Kaikille? Otaanko ei tee yksi? Sanomaton Santonin puolella. Eikin tiedä, vois mä ottaa yksi Antonin puolesta. Käsi! Ei valataan paha, ota takaa. Mun suu osuu. Ei se söi niitä jo. Eli se meni. Ota vielä yksi. Mä en oo nähnyt mun vaniljan kifaria. Te molemmat syötte joku suoa. Te molemmat syötte suoa. Oi iso. Meni Bero on vitu iso ihminen. Ihan vitun. Legit. Kuuntele. Eikö sä ehkä iso ihminen, ketä mä tiedän? Bero on iso ihminen. Se ei oo... Eikö se mitä mä kuulin Berristä aiemmassa, mä tiesin heti tää iso ihminen. Jos se on iso ihminen. Kela jos joku lyö sua, sä annat sen olla. Kuin iso sun pitää olla. Ja et sä vielä uskallat haastaa sitä painia. Joo. Mitä, kun leitä toi olla? Se voi täällä Saksan. Mut seiso. Ei! Ei ollut mitään. Bravo! Oi! Mä menen veli täältä. Hyvä oli olla. Ei se
supporttaa, sun pitää supporttaa. Mun ei tarvii katsoa tätä. Me ollaan kyllä tää loppuun. Te toitte mut silloin. Eikö se Bervan miehistä? Niin ei